Moikka! Tämä video on tällainen kysy ja vastaa video, eli te esititte kysymyksiä mulle, koska mä pyysin, että esitätte jotain mulle tuolla Instagramin puolella. Ja tällä videolla mä vastaan niihin kysymyksiin parhaani mukaan, niin aloitetaan ensimmäisestä kysymyksestä. Mistä lähti kiinnostus JDM-autoihin ja miten mä päädyin alalle, mitä mä teen just nytte? JDM-autoista mä kiinnostuin aikoinaan, kun mä olikohan joku 19-vuotias, kun mun hyvä ystävä tilasi silloin jonkun liikkeen kautta JDM-auton. Ja mulle tuli sitten kova hinku tilaa itsellenikin sitten auto ja päätin ensimmäistä kertaa uittaa silloisen auton Japanista Suomeen. Ja silloin tuli tuommoinen neliovinen R33 Skylle, minkä mä tilasin. Ja tosiaan vuoden se ehti mulla olemaan ja siitä mun innostus on lähtenyt japanilaisiin autoihin kohti. Tää ala, missä mä tällä hetkellä oon, niin mä oon ajoneuvoasentajana ollut useamman vuoden ja siitä sitten aina eteenpäin mennyt ja siihen huoltoneuvoja hommiin. Mutta mä tuun nyt lopettamaan nekin hommat tässä vuodenvaihteessa ja vuodenvaihteessa mä siirryn tonne JDM Outletin pariin myyntipuolelle, että mut näkee jatkossa siellä. Tosi paljon tuli kysymyksiä, että milloin mä ahtaan breviksen ja milloin mä otan siitä lisää niin tehoa irti. Ja siitä on aikaisemminkin tosi paljon tullut kysymyksiä. Mulla ei ensinnäkin tällä hetkellä paikkaa, missä mä tekisin, että mä nostaisin konetta pois ja lähtisin ylipäätänsä tätä virityshommaa tekemään. Eikä ole rahaa tällä hetkellä siihen hommaan. Ajatus sitten jossain vaiheessa tehdä, kun mä saan jonkun tallipaikan. Sitten mulla on rahaa semmoseen, mutta se tulee jossain vaiheessa. Se ei ole nyt heti mulle tässä lista ykkösellä. Kyllä se jossain vaiheessa on mielessä, mutta ei just tähän hätään ole muutosta tulossa. Sitten on kysymys, että paljon on mennyt rahaa autoon ja autoihin, projekteihin. Suoraan sanoen, että mä en ole kauheasti laskeskellut, paljon mulla on mennyt rahaa niihin. Jos breviksen osalta mietitään, niin mulla siis aika paljon on myös yhteistyökumppanit jeesannu, saanut niitten kautta vähän edullisemmin hommattua tiettyjä juttuja, mutta jos mietitään, niin alustasarja on siinä tonnin paikkeella, vanteet renkaineen oli siinä tonnin paikkeella, teippaus tulee päällä ja kaikki muut hilppeet. Ja mä en ole laskenut, että siinä kyllä siinä useita tuhansia tulee tuossa rakentelussa. Ne, ketkä on rakennellut, ne tietää kyllä, että rahaa sinne uppoaa. Sitten kysyttiin, että mihin autotapahtumiin mä aion osallistua ensi vuonna. Mä en ole päättänyt vielä mitään. Mä yritän käydä mahdollisimman monessa paikkaa. Varmaan aloitetaan just American Car Showista, jos sinne pääsee. Ja mulla on tarkoitus saada auto vähän parempaa kondikseen, vähän laadukkaampaa osaa ja tämmöstä. Aloitetaan siitä ja sitten yritän aina järjestää ne kaikki muut tapahtumat siihen perään. Mutta en ole vielä listannut. Pitäisi listaa kaikki tapahtumat ja katsoa ja järjestää ne ajat, mutta tällä hetkellä on vielä aika vaikea sanoa. Sitten kysyttiin, että mites noin JDM-autojen huollot, jos se itse haluu huoltaa. Niin kyllähän kaikki merkkiliikkeet ja muut liikkeetkin huoltaa ihan normaalisti niitä JDM-autoikin. Ihan sama kuin vasemmalta ohjattavatkin, vaan jos jotain tiettyä osaa, niin joutuu metsästään niitä osia. Mutta osat voi ostaa itse etukäteen ja viedä sinne huoltoliikkeeseen, että vaihdetaan ja huolletaan nää, että se ei ole mikään ongelma. Kyllä mä väitän, että monet korjaamot tekee. Ja tosiaan kysyttiin, että onko käynyt autoalan. Kyllä on. Silloin aikoinaan Heltec Haga, nykyään Stadin ammattiopisto, vaihtui nimi myös samaan aikaan, kun olin siellä koulussa. Ajoneuvoasentajalinjan on käynyt ja sitten siinä kouluaikoina viimeisellä vuodella mä samaan aikaan aloitin sitten vakituisen duunin tuolla merkkiliikkeessä Nissanilla. Että siitä lähtien on ollut sitten Nissanin parissa duunissa. Eli on autoilla käyty. Kysyttiin, että mitä tulevaisuuden suunnitelmia breviksen suhteen? Mulla olisi nyt tarkoitus saada ensi kevääksi mahdollisesti päivittää toi korisarja. Sitten mä haluaisin ilma-alustan sinne kiinni. Ihan vaan siksi, koska mä en vaan pääse pihalta siinä korkeudessa, mitä mä haluaisin sen olevan, koska mä en pysty tätä maatasoa oikein syvemmälle kaivaa, että mä saisin siitä paremmin niin kuin ajettua. Se on yksi hyvä syy siihen. Uudet vanteet, teippaukseen liittyen jonkinnäköistä teippausta, kuviota niin kuin siihen kylkeen olisi tarkoitus.
Nämä on nyt nämä 4 ensimmäistä ja kaikki muut pienet jutut tulee sitten tuossa ajan kanssa, mutta nämä on semmoista isommat, mitkä tarkoitus olisi ne nyt hoitaa keväksi. Keväksi. Mistä lähti idea rakentaa juuri Brevistä? Kuten mä aikaisemmin videoin vissiin sanonut, kun mä katoin Japanista autoja, niin tää Brevis nimenomaan, kun se oli silloin tosi halpa ja mä halusin kokeilla ja mä halusin ostaa ja siinä oli valmiiksi se TRD-korisarja ja se vaikutti just semmoiselta, mitä voisi lähteä sitten laittamaan, kun se oli just tämmönen VIP-henkinen auto. Ja sit siinä sitten ajatukset vähän meni siihen suuntaan, että haluu tommoista whitebody-korisarjaa iske kiinni ja tuo sen tyylistä autoa tänne Suomeen. Ja silloin just niinku bongas myös ton Matiaksen entisen Progressin, mistä sai lisää niinku motivaatio tehdä sitä omaa autoa. Ja siitä se nyt on lähtenyt siihen suuntaan. Kuinka paljon maksoi auto plus kaikki maksut, että oli rekisterissä? Tästäkin mä oon tehnyt ihan videon tälleen karkeasti 4 000 tuli kaiken kaikkiaan. Mutta jos kiinnostaa tietää kulujen eri vaiheet, niin käy ihmeessä tsekkaamassa video. Löytyy sieltä jostain kohti puolesta välistä. Onko sinulla muita käyttöautoja tämän harrasteen kautta käyttöauton lisäksi? Onhan mulla siis nämä 2 käyttöautoa, Kia Cerato ja sitten Mitsubishi Lanceri, tommonen farkkumalli. Ja sitten on toi E30 Toukka, se on taas harrasteauto, mitä rakentelen. Ja sitten on tää Brevis. Et nää 4 mulla nyt on. Tarkoitus olisi saada kyllä toi Mitsu vaihettuu johonkin toiseen JDM:ään tässä jossain vaiheessa ja sitten toi Kiakin päivittää tosta alta pois. Mut katsoa missä vaiheessa nekin tulee. Paljon se on mennyt rahaa autoihin? En oo tosiaan laskenut, tosi vaikeat sanaa, mutta tuntuu, että kaikki raha mitä on vapaana, niin ne uppoo sinne. Että en oo laskenut, on tehnyt tosi paljon niinku takkii kanssa tässä entisillä autoilla ja sen semmoista. Mutta joo, en ole lukua pitänyt niistä, mutta paljon on mennyt. Valitsenko auton sen mukaan, että löytyy paljon tuunin kautta viriosaa? En valitse, koska mä voin sanoa rehellisesti, että esimerkiksi tämä Brevis, niin mä en löydä siihen niinku ainuttakaan niinku tuuninki tai viriosaa niinku valmiina. Et joutuu vähän soveltaa ja miettii, että miten tekee ja mistä hommaa. Et se on siinä, tuo sen oman niinku kivan lisän siihen, että joutuu niinku oikeasti nähdä vaivaa. Mutta on sekin varmasti kiva, että löytyy niitä niinku osia tälleen. Mun eka auto itse asiassa, mulla oli Fiat Bravo, mitä mä tuunasin. Ja siinä tosiaan, siihen löytyi kaikkea tuuninkilpettä. Niin omalla tavalla se, että sä löydät valmiit sarjat, se on helppo iskeä sinne kiinni ja sen semmoista, mutta sit kun taas ei oo, niin joutuu miettimään ja funtsia aika paljon. Mitä autoja mä oon omistanut? Onkohan mä pitänyt tästä mitään listaa koskaan, mutta siis ensimmäisenä mulla on ollut Fiat Bravo, Skyline R33, Toyota Crown Majesta, Nissan Almera, Nissan Primera, semmosia kakkosautoja siinä sivulla. Sitten mulla on ollut E30, yksi niistä on jäljellä. Sitten on ollut Audi A8, E46, 330 neliveto bensakoneella. Sitten on ollut Nissan Setrikki, Y34, olisiko ollut vai 33. Se on täällä Suomen maalla ja just vähän aikaa sitten vaihtoi omistajaa. Sitten on ollut Toyota BB ja sitten nämä 4, mitä tässä nyt tällä hetkellä on. Voi olla, että jotain jäi välistä, en muista tarkalleen, mutta siinä on aika lailla, mitä mulla on ollut. Mutta tässä oli tämän videon kysymykset. Jos haluat vastaavanlaista videota jatkossakin, niin laita vaan kommenttia alas, niin katsotaan missä vaiheessa toteuttaa semmonen. Ja kaiken maailman kysymykset on ihan sallittuja, eli voi olla ihan muutakin kuin autoihin liittyvää. Ja ei mun osalta muuta kuin kiitos, kun katsoit tämän videon, niin me palataan taas ensi videon parissa ja se on tällä kertaa taas morjes!